Tervetuloa tänne lehdistötilaisuuteen IPK:lla. Jotain kerrottavaa tässä kohti ensimmäistä mestiskautta. Panetaan saman tien puheenvuoro IPK GM Jarmo Ylisipola. Joo, kiitoksia. Ja nyt ollaan tultu siihen tilanteeseen, että kausi lähtee meidän osalta virallisesti liikkeelle uuden kauden rakentaminen. Ja kerrotaan tässä, että ollaan onnistuttu saamaan niin se Jukka jatkamaan meidän päävalmentajana ja seuraava tahtotila oli Jukka saa jatkamaan Jukka tänne kaksi vuotta hienoa työtä tuossa seurassa ja ennen kaikkea kruunaa. Tämän kevään tämä sarja nousi aika luonnolle jatke. Hyvä mies saatiin jatkamaan. Seuraan siitä. Hyvin kiitollinen. Mikä sopimuksen kestä? Sopimuksen kestä on 2 vuotta. Kai voi sopimus oli varsin mennä. Tästä niin homma lähtee sitten konkreettisesti liikkeelle. Mitäs Jukka? No, niin kuin Jolli sanoi, niin tässä on tosi hyvää yhteistyötä ollut kaksi vuotta ja olen todella tyytyväinen seuran toimintaan ja yhdessä ollaan menty niin kuin seurana ja joukkueena eteenpäin. Ja kyllä sitten tietysti tästä puhuttiin tuossa jo syksyllä joululla, mutta päätettiin siirtää sitten meidän lopullisia neuvotteluita tähän pelien jälkeen. Tuntuu luonnolliselta jatkaa itsekin ja itsellä oli halu jatkaa ja seuralla myöskin samaa tahtoja. Kyllä tämä nyt hyvältä tuntuu, hyvät 2 vuotta saadaan yhdessä taas tehdä töitä. Onko jo itsellä mielessä tavoitetta ensi kaudelle vai onko liian aikaista puhussa? No ehkä varmaan sijatavoitteista. Mä sanon samalla tavalla kuin lähdettiin Suomen sarjaan, että Suomen sarjassa meillä oli tavoitteena niin kuin saada IPK:sta uskottava tasainen Suomen sarjan joukkue. Samaan lähdetään Mestikseenkin sitten hakemaan. Että sarjataso on uusi, on kova, mutta me tiedetään kyllä, mitä se vaatii organisaatiolle ja mitä se vaatii joukkueelle. Hommia lähdetään tekemään ja niin kuin sanottu, niin varmaan sitten kun joukkue ollaan saatu kasaan, niin määritetään tarkemmat sijatavoitteet, mutta tässä vaiheessa voi sanoa, että yrittää IPK:sta tekemään hyvää ja tasainen mestisjoukkue. Sulla on itsellä kokemusta Mestiksestä pitkällä ajalla, niin minkä on sarja on, minkä IPK on? No, se on niin kuin voi sanoa, että puoli ammattilaissarja, että tietysti sitä on aikaa monta vuotta, kun mä olen ollut Mestiksessä ja silloin oli semmoinen kuva, että mä itse tunnen sen sarjan todella hyvin. Mutta on monta vuotta pois siinä ollut ja olen yrittänyt viimeisen kuukauden katsoa Mestiksen pelejä tuolla Kajaanissa. Puoliammattilaissarja, siinä on suurin muutos ohjelmaa, harjoittelu. Niin puoliammattilaista olla aamulla, olla illalla. Että mennään niin enemmän sen urheilullisempaan suuntaan ja me ollaan siihen organisaationa valmistauduttu ja valmistaudutaan ja pelaajien kanssa pyritään järjestämään mahdollisuudet. Mä olin Jori varmaan valmista kertoa enemmän sitten. Mutta mä näkisin, että tietysti uuteen sarjaan kun lähtee, niin tietynlaista opettelua sen sarjan tavoille on, mutta että kyllä me sinne lähdetään rohkeasti pelaamaan jääkiekkoa. Miten siellä muuten joukkueen kasaaminen, muu valmennusporukka ja sitten pelaajista? Millä mallilla? Joo, tässä on ollut käyttää töitä varmaan koko seuraorganisaatiolle ja tietysti nyt on hyvä tilanne, kun ollaan mennyt saatu kassaan tässä alkuun. Ja kyllä, pelaajista ollaan oltu yhteydessä, kyllä halutaan pitkälti säilyttää viime vuoden mestaruusjoukkueen ja siinä oli niin joukkue isolla hiillä. Niin poikki ollaan aika paljon oltu yhteydessä. Ja hyvältä näyttää siinä suhteessa, että on halukkuutta jatkaa, että tämä voi järjestelmää sitten muuten. Muuten seuraan puolelta nämä muut asiat, että kaikki onnistuu. Ja ihan hyvä, että meitä on vastaanotettu. Muualtakin on aika mukavasti tullut yhteydenottoja. Rakennetaan nyt rahansa tätä omat ensin ja sitä tehdään. Onko toimittaja kysynyt? Onko meidän joukkueesta? Mä etsin jämmeen luvulla, mutta jos käymättä lähes sanoa, mutta ei käyttänyt. No kyllä Lukkari Heikki oli siinä lopumetrellä.
Niinhän Heikki sanoi vuosi sittenkin saman tilanteen. Joka vuosi. Joo, tämä on sanonut joka vuosi. Lukee Heikki on nyt tänään. Miten sä Jukka näet, tuota, niin, jos ajatellaan tämän viime kauden loistavaa joukkoa, ettei sitten Mestistä, niin miten sitä kaikki pelaajat valmiita Mestiksi? No, lähinnähän on kysymys niin resursseista harjoitella. Suomisarjahan vielä käy silleen, että sä ihan aina pääset reeneihin, mutta että se on Mestissä just silleen, että siinä on oltava kyllä illat ja jopa aamutkin paidan päällä. Se on niin isoin haaste. Taidot riittää. Ja kyllä nyt on sen huomannut, että kyllä moni pelaaja tuossa tätä itse hankittu Mestispaikkaa, niin siinä moni on valmis tekemään lukauksia sen, että pystyy pelaamaan ensi vuonna. Näkisin ehkä, että noin kaksi kentällistä on viime vuoden noin yrittäjäistä asti. Entä onko suunniteltu yhteistyötä Kuopion suuntaan? Tämä on tämä jatokeskustelua. Pelin avaus olisi Kuopion suuntaan. Kyllä, keskustelua on käyty. Täytyy aikaisemmin. Mä uskon, että ne vahvistuu tässä vielä tässä lähikevään aikana. Tuntuu, että aika luonnollinen jatke olisi tullut sitten. Mutta näin tulee aika hyvin. Onko vielä kysyttävää? Miten sitten tuota niin muu valmennustiimi? Onko tuota niin, mikä tilanne siinä? No, muu valmistiimi osalta on tietysti, että ei tulla meillä on vielä sopimusta jäljellä, että suorittaa tässä oppisopimusta. Ja ennen kuin loppuun mies valmistuu sinne ja kyllä tarkoitus on, että ei jatkaa meille. Ja kuitenkin Riston osalta on jo tällä hetkellä sovittu, että Risto on hallittu tuossa meidän myyntiorganisaatiossa mukana ja joukkueen johtajana. Katsotaan sitten vielä, mikä kuvio tulee sitten jatkossa. Valmius täydentyy sitä mukaan tuossa, että ainakin nyt nämä eivät ole tällä hetkellä pahtaa. Missä vaiheessa pelaajasopimuksia on luvassa? Uskon, että hyvin pian, että katsotaan mitä joko ensi viikolla on tuossa. Meillä on tietty koulutus viikonloppu tuossa edessä ensi viikonloppuna ja katsotaan sieltä mitä antia saa. Tarkennettava kuilta. Hyvin pian. On muuten jotakin tiettyjä avainpelaajia, jotka on kanssa käyvät ensimmäistä sopimusta. Ketkä ne on ne avainpelaajat? Varmaan silleen, että sille, että varmaan tämä meidän perusryhmä, mitä puhuttiin, tämä mikä täältä varmaan käännettiin jo keskusteluita, että niistä varmaan sitten uusi ja mahdollisimman pian. Ja kyllähän kun Mestispaikka tuli, niin kyllähän on pelaajista tarjottaa ja yhteydenottoja tullut paljon, mutta että, niin se meidän vahvuus semmoinen, että pelataan IPK:lle, kun pelataan joukkueena, mitä meillä keväänä oli, niin meillä se ajatus on, että me saadaan semmoinen joukkue, mikä oikeasti pelaa sen. Onko ollut teidän lajilla vientiä muualla? Tiedättekö, onko ollut siellä ihan? Ei tiedä. Ei ole viestiä tullut ainakaan mulle asti. Sarja tää on vielä kesken tuolla. Nähdään vielä. Kiitos. Päätetään pelastusta. Kiitos.